Moi. Mä ajattelin, että teille voisi olla ihan hyvä oppia vähän, että miten Suomessa käytetään mennyttä aikamuotoa. Joten, koska mä en halua puhua kieliopista, niin mä ajattelin, että mä kerron, että mitä mä oon tehnyt tänään. Okei. Mä heräsin 7 aamulla. Tosi aikaisin. Sitten mä söin aamupalaa, rahkaa ja taateleita ja menin salille tunniksi. Sitten mä tulin kotiin ja kävin suihkussa ja lähdin sitten keskustaan, jossa mulla oli Italian tentti. Se meni ihan hyvin ja sitten mä menin mun tanssitunnille. Mä aloitin tammikuussa nykytanssin. Se on tosi hauskaa. Ja tanssitunnin jälkeen mä menin yliopistolle syömään. Ja sitten lähdin takas keskustaan ja tapasin mun italialaisen kaverin, jonka kanssa me mentiin Suomen kansallismuseoon. Mä en ollut koskaan ennen käynyt siellä, niin oli ihan hauska kokemus. Sitten mä tulin kaupan kautta kotiin ja äsken mä söin vähän salaattia. Eli oli ihan kiva päivä. Mä mietin just, että ihan hyvä, että mä teen tämän videon tänään, koska normaalisti mun päivät on todella tylsiä. Mä oon joko koko päivän töissä tai sitten mä oon koko päivän kirjastossa kirjoittamassa mun gradua. Ja sitten mä tuun kotiin ja mä treenaan ja syön ja menen tosi aikaisin nukkumaan. Eli tää oli ihan tämmönen kiva päivä. Niin toivottavasti vähän tajusitte, että miten Suomessa puhutaan menneisyydestä. Aika samalla tavalla kuin Englannissa. Samalla tavalla imperfektia ja perfekti. Mutta se kieliopista. Okei. Kato tämä video muutaman kerran ja yritä ymmärtää kaikki mitä mä sanon. Pikkuhiljaa alat kyllä ymmärtää yhä enemmän ja enemmän, jos vaan jaksat katsoa nämä monta kertaa. Okei, seuraavaan videoon. Moi moi!